Tähtelä on ollut liikennepaikka rantaradalla. Se sijaitsee Tähtelän kylässä Inkoossa noin 5 kilometrin päässä Inkoon rautatieasemasta. Asema avattiin 1. syyskuuta 1903 ruotsinkielisellä nimellä Tektär. Asemarakennus valmistui samana vuonna ja sitä jatkettiin jo 1910. Suomenkielinen nimi Tähtelä lisättiin 1928. Pohjoispuolella toimi Tiiletehdas, jolla oli käytössään kapea raiteinen rillirata. Porkkalan vuokra-aikana asema oli raja-asemana, koska se oli lähempänä vuokra-alueen länsirajaa, sen ulkopuolella sijainnyt rautatieasema. Tähtelässä Turusta Helsinkiin kulkevien junien eteen niin vaihdettiin neuvostoliittolainen veturi ja vaunujen luukut suljettiin, nimenomaan ikkunaluukut, jotta matkustajat eivät näkisi vuokra-alueelle. Tällä hetkellä seison suurin piirtein sivuraiteen kohdalla. Lisäksi vaunuihin nousivat neuvostoliittolaiset sotilaspoliisit valvomaan järjestystä kautta kulun ajaksi. Vastaavasti Helsingistä tulleisiin juniin vaihdettiin suomalainen veturi ja ikkunaluukut avattiin. Vastapuolella toimi raja-asemana niin Kauklahti. Porkkalan palautuksen jälkeen aseman merkitys väheni ja 1963 se alennettiin laiturin vaihteeksi. Vakituinen miehitys poistettiin 1968 ja siipiopastimet 1969. 1971 ratapihan Helsingin puoleiset vaihteet sekä toinen sivuraide purettiin, jolloin jäi vain jäljelle länsipäästä liikennöityvä pistoraide. Tavaraliikenne lopetettiin 1976 ja henkilöliikenne 1. tammikuuta 1993. Itse olen noussut matkustajana niin tältä asemalta niin junan kyytiin ja nimenomaan höyryveturin kyytiin. Suurin osa Tähtelän lukuisista rakennuksista on yhä jäljellä.